veikkaat, miten meidän nyt tässä hommassa käy? No sulla tulee varmaan hiki. Niin. Kyllä. Mun vittu ahistaa niin vitusti tätä. Aika lupaava. Koska se vaan sanoo kerran. Oho. Toka yritys. Siihen se sit loppuu. Mä saan lonkkavamman ennen kuin mä saan uudestaan kääntää. Ja kolmas kerta. Miten toimiva toi kytkimies? Mä en tiedä, ei oo pahemmin kiristää. Ja kuinka onnellinen mies voi olla?